suomalaiset kannattaa. Mikko. Tässä alkaa kauden alku lähestymään. Seuraavaksi päästikin katsomaan meidän niin sanottuun pyhimpään, eli meidän pukukoppi. No niin, nyt ollaan päästy kaikkein pyhimpään, eli meidän pukukoppiin. Pelejä ennen tässä on hyvä latautua, pistää itsensä kuntoon. Varsinkin kun kuunnellaan hyvää rockia ennen pelejä. Leppareita Adam Lambert ja Kari Peitsa. Hei Mikko, ees pullo! Kutos. Mennään seuraavaksi tuonne meidän länsi-IPeen. Meillä on kopissa kaikkein tärkeintä se, että pidetään paikat siistinä. Ja pidetään jätkä kunnossa. Meiltä löytetään tietenkin hirmapyyt. Tero, tero, silikko. Ja kovan pelin jälkeen on hyvä lähteä aina tänne meidän kylmä altaaseen. Tero, se on puukko. Ja tämä kausi alkaakin sitten 12.5. Tero, 11.